Ja tervehdys taas ja oikein paljon tervetuloa uuden videon pariin. Tässä olisi nyt sitten vähän tarkoitus kurkistaa tällä kertaa, että miten valmistautua mahdollisiin katkoksiin sähkönjakelussa. Ja tietenkin oletuksena on se, että niitä tulee talviaikaan ja talvella sitten on totta kai pimeätä ja kylmää. Niin on oltava jotain korvaavia menetelmiä sitten, joilla tuottaa lämpöä ja valoa. Ja ruokien säilyminenkin on sitten oma juttusa tietysti. Toki talvella se on suht helppoa, että jos on vähänkin viileämpää, niin niitä voi sitten ulkona vaan säilyttää. Mutta me voitaisiin kuitenkin aloittaa nyt sitten siitä, että millä keinoilla tuottaa sitten valoa, kun siitä valokatkaisijasta se kattovalo ei sytykään. Eli itse tykkään, että löytyy varastosta pari myrskylyhtyä, eli ihan valopetroolikäyttöisiä näitä perinteisiä. Ja sen lisäksi, että niitä pitää sitten pari tämmöistä runkoa, niin kannattaa pitää huoli siitä, että varastossa on myös varalla näitä sydänlankoja, koska siinä voi käydä niin, että kun se tilanne sitten koittaa, että ei ole sähköä ja pitää valoa saada, niin saattaa olla niin, että siellä on vain pieni pätkä sydänlankaa jäljellä, jos on vaikka joku vanha myrskylyhty. Tämähän kestää kyllä siis tosi kauan tämmöinen yksi sydän, mutta ei sitä ikinä tiedä, kuinka käy. Niin näitä kannattaa olla aina varalla muutamia. Ja sitten tietysti valopetroolia, näihin kannattaa pitää lamppuöljyä. Sitä saa ihan mistä vaan marketista, niin pitää vähintään tuonne litran pönikkä, mutta sitten toisaalta itse suosin myös näitä säästöpakkauksia, että ihan tämmöisiä 4 litran kanistereita pitää. Näistä voi sitten täyttää näitä pienempiä pulloja, mistä on helpompi annostella. Mutta juu, myrskylyhty, eihän se nyt siis kovin paljon valaise, mutta se on paljon parempi kuin ei mitään. Ja siinä ei olla minkään patterin tai akun varassa sitten. Et hyvin yksinkertainen laite ja kunhan on lamppuöljyä ja sydänlanka, niin ei se muuta sitten tarvikaan. Sitten on tämä kaasuvalolyhty, voimavalolyhty. Tästä on sitten erikseen se käyttöopastus tai semmoinen esittelyvideo. Mä voin koittaa sen linkata tuohon. Jos joku ei ole nähnyt, niin voi kurkata. Että en lähde tätä nyt tarkemmin selostaa, mitenkä tämmöinen pelittää. Mutta tämä on kanssa siis, että valopetroolia kaipaa ja sinolia sitten alku- tai sytytysvaiheeseen. Ja sitten tämmöisiä hehkusukkia, joka on näkyy tuossa sisällä. Eli näitä kannattaa olla useampiakin, jos on tämmöisiä voimavalolyhtyjä, niin varastossa, kun se saattaa tärähdyksessä mennä ihan tomuksi tuo. Että se pysyy niin kuin kasassa kyllä näin, kun se vaan on rauhassa ja sen pystyy ihan sytyttäänkin tuo vanhan sukan, mutta joku kova tärähdys, niin se saattaa tosiaan rikkoutua, niin sen takia näitä useampia olla varastossa sitten, että se ei riitä, että on se yksi tai että saatikka on vaan pelkästään tuo, mikä on paikallaan, niin siinä käy köpelösti. Mutta pitää huolen, että näitä on varmasti. Sitten kaiken näköisiä tämmöisiä, tämäkin niin mahtuu laatikkoon, niin tämmöinen ihan öljylampun sydän. Tämä voi johonkin pulloon vaikka laittaa sitten hätätapauksessa. Että kaikkia tämmöisiä on kiva pitää nurkissa, että jos on oikeasti tulee vastaan pidempiä ajanjaksoja, että sähköt on poikki, niin on sitten montaa vaihtoehtoa, millä sitä valoa sitten tuottaa. Sitten tietysti ihan kynttilät, niitä kannattaa olla varastossa. Kyllähän ne tunnelmaa luo muutenkin, mutta oikein käteviä kyllä, kun on paljon kynttilöitä ja turvallisesti asennettuna, niin ne valaisee ihan mukavasti kyllä. Sitten tämä nyt on sitten sähkön varassa, mutta olen tykästynyt tähän, kun tämä on paristoilla ja kautta akuilla toimiva lyhty, jossa on vielä porrastettu tämä kirkkaus. Eli tämä on siis todella kirkas valo kyllä, että jos on pimeä huone, niin tämä valaisee jo aika hyvin. Toki virta kuluu sitä nopeammin, mitä kirkkaampana sitä pitää. Mutta tällä lailla, jos sitä himmeänäkin jossain tässä puolivälissä pitää, niin tämä on aika pitkäikäinen kyllä niin kuin yhdellä latauksella. Että mulla on tässä näitä, tämä ottaa siis T-paristoja, mutta mulla on tässä nyt akut. Ja yhdellä latauksella niin aika kauan kyllä pystyy polttamaan, että se ei siitä ihan hetkessä kulu loppuun. Ja paristojen lataukseenkin on tietysti sitten
keinoja, että jos on aggregaattia tai jotakin aurinkopaneeleita tai tuulivoimaa, niin semmoisilla voi sitten kanssa pyrkiä esimerkiksi lataamaan niitä akkuja aina silloin tällöin samalla kuin vaikka puhelimen akkua sitten latailee. Mutta tämmöinen kannattaa kanssa olla niin kuin mun mielestä ehdottomasti niin kuin täysin rahansa arvoinen. Tämä maksoi ehkä jonkun parikymppiä, toki ilman noita akkuja, mutta siis tosi hyvä ostos ollut. Tämä on oikein näppärä kanssa ja siisti. Siinä ei tarvitse niiden polttonesteiden kanssa pelata ja näin, niin se on semmoinen siinä mielessä siisti ja luotettava kyllä. No sitten tulenteko, niin siihenkin mä tykkään pitää vaihtoehtoja, että löytyy monennäköistä varastosta, eli ihan perustulukset löytyy. Siitäkin voisin tehdä jossain kohtaa pienen videon tuluksien käytöstä. En nyt ole mikään maailmanmestari siinä, mutta kyllä se niin kuin tuli syntyy kyllä. Sitten olen tehnyt tämmöisen rasian, niin ihan tulitikkuja varten, niitä mä tykkään pitää kanssa vainoharhaisesti aina laatikon täynnä. Ja isompaa ja pienempää tikkua sitten, että täälläkin on nyt useampi aski sitten. Täytyisi muistaa ostaa lisää, että saa tämän täyteen. Talvi sieltä kumminkin ennemmin tai myöhemmin tulee. Syksy toki myös välissä. Sitten sytytyspaloja. Nämä on kanssa siis joku voisi ajatella, että nämä on turha helppoa elämää, mutta tämä on aika näppärää siis siinäkin kohtaa, jos on niin kuin, puulämmitys sanotaan päivittäin tai joka toinenkin päivä. Että sillä on niin kuin yleinen lämmitystapa, niin nämä on tosi näppäriä ja luotettavia, että siinä jos tarvii useampikin pesä sytyttää, niin tietää, että se ei sitten siitä sammukko laittaa sinne tommosen ja muuten hyvää pilkettä sinne, niin se on ihan pommin varma juttu, että totta kai siis kaikilla on omat tyylinsä ja näin, mutta tämmöisiä kannattaa mun mielestä ehdottomasti pitää varastossa, jos hiukankin enemmän käyttää puulämmitystä. Ei ole niin mitään hävettävää tämmöisten käytössä. Ja tulukset näytinkin jo. Ja tietysti onhan tulentekoon sitten kaiken näköisiä muitakin näitä selviytymiskeinoja, mutta ehkä meidän tällä videolla nyt niihin paneuduta. Voidaan joskus miettiä niistäkin jotain omaa katsausta, mutta jätetään se omaksi aiheeksensa sitten. Mutta totta kai siis, jos ollaan tässä nyt käyty toi valo läpi ja sytyttäminen, niin sittenhän tarvii myös olla niitä keinoja, millä tuotetaan lämpöä ja tietenkin ruoanlaitto. Niin meikäläisellähän nyt täällä sitten on vaihtoehtoja tuo puulämmitys ja puuhella. Tässä juuri sopivasti sai tämä puuhellan leivinuuni tämä uuden antiikkilasti kuosinkin päällensä, että siinä on nyt tommonen harjattu viimeistely sitten. Vähän nätimmän näköinen kattella. Mutta tosiaan ihan joka paikassahan ei nykyäänkään ole sitä vaihtoehtoa, että voidaan puulla lämmittää, saatika, että puuhellaa olisi, mutta tämmöiset on kyllä näppärät olla olemassa. Eli tässä on tämä pieni Högforsin Rapid 20, tämmöinen hyvin kompakti ja taloudellinen puuhella, että pienellä määrällä puuta kokkaa ruokaa tosi nopeasti. Ja sitten kun siinä vähän enemmän polttaa, niin lämmittää kyllä tilaakin aika näppärästi. Ja mitä isompi se puuhella on, niin toki sen parempi se sitten on, että puuta saattaa kulua enemmän, mutta se myös sitten lämmittää tehokkaammin ja pysyy pidempään lämpimänä. Tämä ei kyllä jäähtyy sitten kanssa aika hätäiseen, kun tämän tästä on lämmittänyt ja lopettaa hommat. Mutta siis tässähän pystyy ihan sitten, on tämmönen pieni paistouunikin, niin hätätapauksessa kyllä sitäkin käyttämään. En ole sitä hirveästi, muutamat makkarat ja lämpimät voileivät sillä on tullut tehtyä ja niin päin pois, mutta puurot ja kahvit ja keitot, tämmöiset valmistuu kyllä tosi näppärästi tässä. On hyvin tyytyväinen kyllä tähän. Ja sitten leivinuuni, niin sillähän sitten tapahtuu se varaava lämmitys täällä. Ja tässä pystyy sitten kans myös laittamaan ruokaa, että leivät paistuu ja sinne voi laittaa pataa muhimaan ja lihaa paistumaan. Ja leipomiset kaikki onnistuu niin tosi näppärästi.
että siinä kohtaa, jos sitä vaihtoehtoa ei ole, että ei ole puulämmitystä, niin sitten kannattaa alkaa miettimään, että mitä korvaavia keinoja sitten olisi. Niin esim. Kaasukeitin on aika hyvä vaihtoehto. Mulla on itselläni tämmönen vanha, aika kovia kokenut trangia jo. En oikeastaan hirveästi tätä nykyään enää käytä edes retkillä, että mulla on sitten jo vähän muut menetelmät ollut, mutta tämmönen on tää ihan perus näppärä kyllä, jos löytyy trangia-setti, niin siellä on parit kattilat ja saa sitten joko kaasulla tai tuolla sinolilla niin tehtyä sitten sen varsinaisen kokkailun. Eli tässä on nyt tosiaan se kaasupoltin ja mulla on niitä kaasupatruunoitakin on kanssa yleensä varastossa vähintään yksi, mutta tosiaan ei ihan hirveän kovalla käytöllä tää itellä oo, mutta pidän sitä silti varalla. On hyvä, niin kuin jo aiemmin totesin, niin olla niitä vaihtoehtoja sitten, jos on jonkinnäköistä kriisiaikaa tai muuta tiedossa. Sitten ihan perus risukeitin, vaikka se menee pieneen tilaan ja ei paljon polttopuuta tai polttoainetta vaadi, että pystyy keittämään vaikka puurot ja kahvit ja muuta ruokaa laittamaan. Että semmoinen niin kuin uunitoimintohan tässä sitten niin kuin periaatteessa loistaa poissaolollaan. Että kyllähän meikäläinenkin aikanaan on jopa pizzaa onnistunut trangialla valmistamaan, mutta se vaatii omat kikkailunsa sitten, että ei se nyt mitään gourmet-ruokailua ole, mutta se on parempi kuin ei mitään, jos tosiaan sähköuuni ei pelitä. Ja toki kyllähän sitä joillakin saattaa olla ihan kaasulieret niin kuin sähkölieren tilalla, että etenkin mökeillä monesti on varmasti niitä, että kaasukäyttöiset, niin sittenhän löytyy se uunikin siitä kyllä. Jos nyt kuitenkaan sitä puulämmitystä ei sitten löydy, niin tämmönen voimavalolyhtykin tuottaa jonkun verran lämpöä, mutta sitten kannattaa ehkä hankkia joku ihan kaasulämmitin, toki sekin on sitten sen nestekaasun varassa, mutta se on parempi kuin ei mitään, että on joku semmoinen hätävara sitten, että mikäli sähkö ei ole sitä lämpöä tuottamassa sitten tai mikä nyt sitten onkaan lämmitystapa, niin joka sähkön saantiin nojaa, niin kaasu on ihan varmasti oiva korvike kyllä siinä tapauksessa. Voitaisiin tosta oikeastaan seuraavaksi mennä kurkistaan, että miten meikäläinen on nyt sitten varautunut siihen puulla lämmittämiseen ja talvikauteen. Sitten tästä polttopuuvarastosta. Eli täällä on nyt sitten vähän niin kuin moneen tarpeeseen puuta tällä hetkellä. On isompaa klappia uunin lämmittämiseen ja sitten on tuommoista pientä pilkettä puuhellaa varten ja sitten on oikeastaan tullut otettua talteen kaikki jämäpalatkin ja tuommoiset lyhkäiset pätkät, mitä klapihommista jäänyt, niin näilläkin voi sitten puuhellaa lämmittää ja mahdollisesti porinmattia. Tässä nyt ehkä semmoinen suunnitelma, että jos ei uutta uunia tuonne olkariin ehdi talvea vasten tekemään, niin sinne voisi porinmatin kantaa, niin tämmöistä voi siinä vallan hyvin poltella ja nämäkin mahtuu sinne porinmatin pesään oikein hienosti. Sitten on klapihommista, niin mitä on jäänyt tuotta, niin semmoista parempaa kerättynä talteen, että sytykkeenä toimii hyvin. Ja sitten täällä on tämmönen tynnyri täynnä tämmöistä pientä rakennusjämää ja pilkettä. Siellä kelpaa vallan hyvin puuhellaan. Ja sitten on näitä tämmöisiä harvennettuja oksia, mitä voi kans sitten hätätapauksessa käyttää lämmittämiseen. Että niinku mitään hukkapuuta ei oikeastaan tule lainkaan sitten niinku polttopuun suhteen, että kaiken kokoiselle on jotakin käyttöä ja tarvettakin varmasti. Mutta juu, puuta on ainakin sillä lailla, että ei tarvi olla huolissaan ensi talvesta. Sitten on tämä ruokapuoli, eli jos jääkaappi ei toimi ja ulkonakin lämpötilat sahailee, että ei tiedä säilyykö ruuat siellä sitten, jos vaikka
useampia päiviä tai peräti viikkoja sähköt on poikki, niin sitten itse tykkää varautua tai olla aina varautunut siihen, että löytyy kuivaruokaa ja säilykkeitä, tämmöisiä perusjuttuja, että sitten tietysti kaikkia mausteita ja jauhoja ja tämmöisiä nyt omaan makuun, mutta niin hapankorput tosi hyviä olla varastossa, ne säilyy, ja sitten erilaisia kalasäilykkeitä, nykyään tykkää vielä suosia näitä kotimaisia, niin on kyllä hyviä tuotteita, ja siinä kun pitää erilaisia vielä vaihtoehtoja, niin ei ole sitä yhtä ja samaa sitten tarvi aina joka päivä samaa syödä. Hyviä tuotteita, toki nyt vähän hintavampia, mutta laadukasta. Sitten tuttu ja turvallinen korona-ajoiltakin hyvin tuttu, niin nämä purkkihernekeitot, niin niitä on, niissä kumminkin ne säilyy pitkän aikaa, niin semmosia aina hyvä olla. Ja sitten ananasta, purkkihedelmiä, jotain tämmöisiä, mistä nyt tykkää, niin on hyvä olla varastossa. Ja sitten yksi, mistä itse tosi paljon tykkään, siis ihan päivittäin syön muutenkin, mutta koska tässä on tosi hyvä säilyvyys, niin pidän varastossa aina paljon maapähkinävoita. Ja tää on tosi paljon kaloreita tässä, että tämmöistä kun vetää jonkun hapankorpun päällä, niin kyllä pysyy nälkäloitolla aika hyvin. Ja tosiaan ei vaadi niin kun säilyttämisen puolesta sitä niin kun kovin tasasta lämpötilaa siis siinä mielessä, että jos nyt ei mistään vuosikausista puhuta. Ja kaurahiutaleita on aina hyvä olla sitten varastossa. Ja nämä on mun mielestä hyviä nämä pahvipaketit vielä, kun nämä on tosi tiiviit, niin sinne ei ötökätkään sitten niin helposti löydä tietänsä. Sitten kahvipuoli, jos on mulla teetäkin aina varastossa, mutta kahvi, niin tykkään, että löytyy papuja, koska sekin nyt on semmoinen, että se säilyy oikeastaan sitten pidempään varastossa. Ja muutenkin oikeastaan siis päivittäin tulee käytettyä lähinnä papukahvia, että sitä sitten jauhaa. Ja onhan täälläkin toi sähkömylly, mutta sitten taas, jos käy sillä lailla, että sitä sähköä ei ole, niin sitten on siihenkin lääke. Elikkäs vanhan ajan kahvimylly. Ja tämä on vielä tämmönen tosi high-tech, että tässä on ruuvi, mistä voi säätää tuon karkeudenkin sitten, että jos haluaa tehdä pannukahvia tai sitten espressoa, niin onnistuu. Ja tosiaan espressoa varten niin riittää, kun löytyy semmonen vanha kunnon mutteripannu vaikka, ja sitten pannukahvit nyt onnistuu perkolaattorilla ja ihan kahvipannulla ja näin, että siihenkään ei sitä sähköä sitten tarvita, että saa ne kahvit keitettyä. Tämä oli tämän kesän hankinta. Nyt sitten tämä vanha tämmönen liedellä toimiva perkolaattori, niin tällä keittää mukavasti kahvit kyllä puuhellallakin sitten, että tuonne vaan vedet ensin alas ja tuohon sihtiin väliin ne kahvipurut ja sitten vaan odottelemaan, että kahvi uuttuu, niin siinä mielessä vielä sitten niin periaatteessa siistimpi ja helpompi mitä pannukahvi, kun siinä tarvii sitten ne purut heittää sinne pannun joukkoon ja sitten se pitää se pannu puhdistaa, mutta mä oon näppärä, kun ne jää tuohon sihtiin, niin hyvä väline kyllä, ja kyllähän tämmöisellä varmaan teetkin periaatteessa keittäisi sitten. Itse päätin jo paljon ennen tämän projektin hankkimista, että tulevassa talossa tarvii olla puulämmitysmahdollisuus ja puuhella, jotta ruoanlaittokin onnistuu sitten sähköttömästi pelkän polttopuun avulla. Ja tämä tavoitehan on nyt sitten mukavasti tässä kyllä saavutettu, että tämä puulla lämpiävä talo löytyy ja puuhellakin on olemassa. Sitten on toki vielä nyt kaiken jo mainitun lisäksi tuo vesihuolto, niin on ehkä hyvä kartoittaa vähän sitten jotakin mahdollisia paikkoja, mistä vettä on mahdollista sitten noutaa, esim. Luonnonlähdepaikkoja, jos on lähettyvillä tai jossain ei mahdottoman kaukana, niin pystyy sitten tarvittaessa täyttämään vesivarantoja, että se vesi kumminkin on semmoista kuluvaista ja tuorettakin tarvii kuitenkin saada, niin jos kaivoa ei ole tai asuu muuten sitten semmoisissa puitteissa, että ei ole niin kuin puhettakaan omasta kaivosta, niin tosiaan
ne luonnon lähteet, niin niitä sitten selvitellä vähän. Eiköhän se ala taas tällä kertaa olen tämä video sitten tässä, ja toivottavasti nyt tästä tuli vähän vinkkejä, että mitenkä voisi koittaa pyrkiä valmistautumaan ja varustautumaan semmosia lyhyempiä tai vaikka vähän pidempiäkin sähkökatkoja varten. Ikinä ei tiedä, että mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mutta toivottavasti kumminkin kaikkea hyvää. Mutta juu, kiitoksia taas seurasta ja palataan seuraavissa videoissa.